Vesi on maapallomme kaiken elämän perusta. Puhdas vesi on ihmisen hyvinvoinnin ja luonnon toimivuuden perusedellytys. Turun talousalueella kulutetaan vettä noin 65 000 kuutiota vuorokaudessa. Jätevedet Turun seudun 14 kunnasta johdetaan käsiteltäväksi Turkuun Kakolanmäen jäteveden puhdistamolle. Puhdistamo sijaitsee kaupungin keskustassa kallion sisään louhitussa luolastossa. Puhdistusprosessi toimii ympäri vuoden stabiileissa olosuhteissa, alkaen mekaanisesta puhdistuksesta ja päätyen eri vaiheiden kautta ravinteiden poistoon. Jäteveden puhdistustulokset ovat maailman huippua. Jäteveden puhdistuksen tehokkuutta ja toimivuutta valvotaan ympäri vuorokauden. Lämmön talteenotto puhdistetusta jätevedestä lämpöpumppujen avulla on kansainvälisestikin merkittävä innovaatio. Puhdistamokokonaisuus tuottaa energiaa yli 10 kertaa enemmän kuin se käyttää energiaa. Jäteveden puhdistuksessa syntyvä liete käsitellään biokaasulaitoksella. Laitoksen tuottama biokaasu hyödynnetään sähkönä ja lämpönä. Biokaasusta jalostetaan myös liikennepolttoainetta. Puhdistamon toiminta perustuu erinomaiseen tekniseen ja taloudelliseen osaamiseen. Lopputuloksena saadaan maailman parasta jäteveden puhdistusta. Tämä osaaminen on hyödynnettävissä kaikkialla maailmassa. Turun seutu on turvannut korkealaatuisen jäteveden puhdistuksen seudullisella yhteistyöllä ja asiantuntevalla henkilökunnalla. Näin on rakennettu luotettavat, kestävää kehitystä vahvistavat vesihuoltopalvelut tasapuolisesti kaikille seudun asukkaille ja elinkeinoelämälle. Innovatiivinen kokonaisuus on maailman huippuluokkaa. Turvallista, laadukasta, taloudellista ja ympäristöystävällistä. Tämä on maailman parasta vesiosaamista, jota haluamme jakaa myös muille.